tuossa alko marraskuun alussa ja tuota, tässä on pikkuhiljaa päässyt sisälle siihen, että mitä Kiviluoma on tänä vuonna tehnyt, että se on aika mielenkiintoista omalla tavallaan ja erilaista sitten ihan niin kuin kenttätasolta siirrytään pöydän taakse ja ruvetaan hoitelemaan puhelimella ja sähköpostilla asioita, että nyt on sarjaohjelmat työn alla ja siitä on ollut paljon muuta, mutta on niin kuin päässyt jo jyvälle, että mitä tää on ja tulee olemaan, että vauhti kiihtyy nyt sitten kun reenipelit alkaa pyöriä, että tulee matkajärjestelyjä ynnä muut ruokailut tämmöset, että mutta mä uskon, että tää tasapainottaa vähän tätä ja näkee toiseltakin puolelta, mitä tää on tää joukkueen mukana oleminen, että ei aina tulla valmiiseen pöytään, nyt on itse siellä, että nyt pitää hoitaa asiat niin, että pelaajilla olisi kaikki hyviä ja niitä ei tarvitse murehtia mistään. Kyllä. Joo, no, mutta sulla on ollut siinä, sulla on ollut hyvä, sä oot siinä ollut kumminkin koko ajan joukkueen mukana, sä oot ollut Karjon ollut, niin kun sitä saanut vähän mallia ja sit sä oot tehnyt ennemminkin ihan kaikkea hommaa, että niin kun seurassa, että sä tiedät kyllä niin kun, no joo, siis kyllähän tämä nyt on niin kun semmoista, että toki siitä on jonkin verran aikaa, kun mä edellisen kerran olin joukkuejohtajana, Tasko oli silloin päävalmentajana ja mä hoidin silloin myös maalivahtia ja oli joukkuejohtajana ja silloin se toimi, mutta nyt on aika mennyt eteenpäin ja tietokoneella tehdään entistä enemmän töitä, kokoonpanot kaikki tehdään sähköisesti, että siinä pitää Karilta varmaan muutama tukiopetustunti ottaa vielä, että kuinka se sitten tapahtuu kesällä, mutta eikä siitä selvitä. Kyllä. No joo, eli toisaalta se lähtee niinku ihan pienistä, mutta mun vastuulla on nyt niinku edustuksen maalivahdit plus sitten reservit ja A. Ja sitten junnu puolelle niin myös B ja C on muutaman kerran viikossa mun vastuulla. Et totta kai ne harjoitteet pitää olla erilaisia, ei voi olla erarilla samat harjoitteet mitä on B ja C. Mutta että pyritään valmistamaan ne nuoret pojat siihen, että ne olisi sitten, kun ne kasvaa vuosi vuodelta eteenpäin, ne pystyisi tekemään niitä juttuja, mitä tehdään siellä aikuismaailmassa sitten ja vanhemmissa junnuissa. Mutta katsotaan, että siellä on pikkupäässä on tuota hyvä coachi niillä, joka opettaa perusasioita ja varmaan tullaan käymään monta keskustelua palaveria, että mitä se niin kuin, voisi tehdä lisää siellä tai näin, mutta tietynlainen putki on nyt luotu ja pyritään, että täältä tulisi omasta kylästä maalivahti joskus sitten sinne tolppien väliin. Kyllä. Treenimatsista on sovittu 3-4 peliä jo ja ensimmäinenhän on 14. joulukuuta JJK tulee tänne ja sitten tammikuun lopussa oli Jaron tammiturnaus ja sitten meillä tulee siellä VPS ja mahdollisesti Tampereen Ilves, että Valkeakosken Haka tulee reenikaudella vastaan ja Simo tekee töitä niiden kanssa, mutta jotain on niinku tiedossa jo. Sarjaohjelma alustalla on tullut, niistä ei julkisesti vielä voi puhua mitään, että nyt joukkue tutkailee ne ja katsoo, omat toiveet on lähetetty sinne. Ja mä tein Suomen ennätyksen toiveissa 17 toivetta, koska me halutaan pelata ja oli Lundströmille pakko lähettää kiitokset menemään, että tässä vaiheessa niin meidän toiveista niin oli 95% toteutunut. Että Karilla oli toki entinen Suomen ennätys voimassa. Sama kaupunki, sama joukkue, niin. Mutta joulukuun 5. päivään mennessä on nämä muutokset vielä ja sen jälkeen palloliitto lyö lukkoon. Ja mulla on sellainen käsitys, että se tulee jo tämän vuoden puolella jouluun mennessä lyötyä lukkoon. Sitten se on niin lopullinen. Joo, se kuulostaa oikein hyvä. Erittäin hyvin ja siksi mä kirjoitin jatkosopimuksen tuossa ja täällä on mielekästä olla, täällä on ihmisiä, jotka miettii futista, puhuu futiksesta koko ajan, että täällä on mukava olla ja tutustunut ihmisiin täällä ja on kavereitakin että nykyään, että ei viihtynyt erittäin hyvin. Tarkoitus on, vastuualue on
reservit, eli kerho 07, ja on mukava saada olla siinä mukana, ja haaste tulee olemaan erittäin kova. Reissut lähtee liikkeelle tässä ensi kuun alussa, niin reenataan yhdessä A-junnujen kanssa, mikä tarkoittaa sit sitä, että siinä on luonnollinen sellainen pelaajat on yhdessä jo alussa ja sitten kun rakennetaan sitä kerho 07 ryhmää, niin siinä on hyvä, kaikki pelaajat on siinä yhdessä. Ja totta kai omia junnuja, mutta se tarvii myös sen tietyn määrän kokemusta, että ei me voida sinne mennä pelkästään nuorilla. Että se vaatii, että saadaan mukaan sinne kokeneilla. Kyllä se loppukausi oli kyllä ja oli tosi hyvä fiilis. Alkukausi meni miten meni, että siinä oli vaikeuksia ja sit käytiin vähän reissaamassa ja muuta. Ja sit se loppukausi oli kyllä jäi niin kuin tosi hyvä maku viime kaudesta ja coachista ja systeemeistä. Että sen näkee, miten se lähti. Mä tykkään kyllä siitä tyyppinä ja varmaan vielä enemmän tästä talven aikana pääsee sisään siihen pelisysteemiin. Päivittäiseen tekemiseen. Elikkä siis mulla oli niinku 3-vuotinen sopimus, se oli tehty ja siinä oli 2 vuotta oli mennyt siitä ja viimeiselle kaudelle oli niinku sovittu periaatteessa, että pelaan seurassa, mutta ei sopimuksen sisällöstä oli, että siitä katsotaan niinku tämän 2012 kauden jälkeen. Joo. Nyt tietysti sitten kun keke tuli tuohon ja vähän ihmiset on vaihtunut siinä, niin sitten periaatteessa tehtiin niinku kokonaisuudessaan uusi sopimus, että joka kattaa siis tämän seuraavan kauden. Olet tuolla kilpailu Ritsin kanssa siinä sitten. Joo, no tietysti Ritsi laitetaan siitä tuolta penkille. Ei vaiskaan, niin kyllähän siinä on, että tietysti ei tiedä vielä ketä hankitaan ja muuta, että todennäköisesti kilpailu tulee olemaan kovaa, niin kuin se on ollut tähänkin asti. Ja siitä lähdetään, että itse on kentällä ja sen eteen tehdään töitä, mutta sanotaan, että ainakaan huonommin ei voi lähteä kuin viime kaudella, että ylöspäin on vaan menoa, että toivotaan, että alkukaudesta sitten näyttää. Okei, unohtui yksi tärkeä reenimatsi, mikä on kaikista ensimmäinen, kun lähdetään ensi kauteen valmistautumaan, eli 30.11. perjantai-päivänä kello 18.30 SIK Edustus vastaan Globit, Wolfsport Areena.